Ja tässä on vähän tietysti omituinen silleen puhua ihmisiä ympärillä. No niin. Terve. Ensimmäinen lento. Me ollaan nyt pari tuntia ollaan lennetty ja just Hollannin ohi mentiin Lontooseen, laskeudutaan suurin piirtein 40 minuutin päästä ja helvetinmoinen matkapahoinvointi. No, nää on kai ihan perusjuttuja ja sit niin. Mä sain sämpyläksi 2 pussia pähkinöitä. Täällä oli pelkästään noita kinkkupatonkeja, niin Annakin nyt söisi sämpylää periaatteessa. No, eipä tässä. Niin, sämpylät oli menossa 5. päivä tammikuuta huonossa, että go to VA. Sokerista. Tässä Starbucksissa nyt juodaan teetä tai kahvia oikeastaan. Joo, Heathrown kentällä. Laskeuduttiin tänne, mitähän siitä on. Aikamoinen meteli, en tiedä kuuluuko tästä videosta yhtään mitään. Toivotaan, että tästä jotain selkeää saa. 1,5 tunnin päästä lähtee seuraava lento sinne Deliin. Yön yli lennetään ja ei ole mitään hajua portista, että mille portille meidän pitää mennä. Ja me ei ole periaatteessa meidän passeja ei ole tarkastettu vielä eikä mitään. 1,5 tunnin päästä me suurin piirtein saadaan se selville. Turvatarkastus käytiin tuossa läpi ja varmaan seuraavaa vielä edessä. Kyllä. Mikko unohti vyön päälle, niin siinä kopeloitavaksi. Joo. Ei mitään, fiilis on vieläkin ihan uskomaton. Ei voi edes käsittää, että mitä niinku huominen lupaa oikeastaan. Paljon voi kuvia katsoa, paljon voi leffoja katsoa ja paljon voi jutella, mutta silti se huominen, kun me astaan sieltä lentokentältä ulos, niin ei me voida varautua, ei me tiedetä yhtään mitä sieltä tulee. Joo. Mitähän muuta? Ei tässä oikein. Matkapahoinvointia vieläkin vähän. Tossa oli aika HC-lasku, että silmät kiinni ja ei muuta kuin toivo vaan, että kone äkkiä maahan, mutta ei ainakaan vielä hissipoika tullut moikkaan. Pieniä ilmakuoppia oli matkalla ja ihan muuten hyvin. Kyllä, joo. Muuten meni lento ihan hyvin. Ei tässä oikein muuta. Englannissa on sateista ja tuulista, mutta 8 vai 9 astetta lämmintä, että joo. Paljon lämpimämpää kuin Suomessa. Tuntui vähän kyllä jo tossa, kun Helsingissä noustiin koneeseen, kun tuulee se 13 metriä, 10 metriä tai sellaista sekunnissa ja pakkana on lähempänä, tai on pakkasta kuitenkin. Ja täällä on kuitenkin 10 astetta lämpimämpää, ei edes tule niin paljon. Ja oli jo tässä, että niinku, tässä jo, että niinku, et miten lämmit, ja mitä huomenna sitten. Joo. Nyt taas tässä, niin hyvä mennä vaan. Eipä tässä varmaan muuta sen enempää. No joo, ei tässä. Eteenpäin sanotun volumessa. Jep, se mitä tässä nyt puhuu justiinsa, että niinku, et joo, et kohta 1,5 tunnin päästä lähtee lento Delhiin, niin samanlaiset hemmetin jännitysvapinat alkaa tulee kyllä päälle, mitä oli tuolla niinku Helsingin lentokentällä. Et kyllä tässä niinku, no, ei oo jännittänyt vähän aikaa, mutta nyt askel iskee. Ei mitään. Peace. Noniin. Täällä sitä ollaan. 10 tuntia viimeisestä videosta ja tunnelmat on päätä huumaavia. Vittu mikä olo. Mä en oo syönyt kohta varmaan 12 tuntia. Ennen lentokoneen nousua niin iski ihan älyttömän huono olo. Tää oli yksi elämäni tuskaisimmista kokemuksista kyllä tää edellinen lento. Et vaikka oli aika hulppea kone, oli aika moista luksusta, mutta ei. Mulla se meni vaan siinä, että mulla oli pää polvien välissä ja mä itkin itteni uneen. Nukuin ehkä 2 tuntia. Anna ei nukkunut kyllä paljon. Nope. Ei kyllä minäkään nukkunut paljon. Just 20 minuuttia. No niin, mutta sieltä tulee kuljettaja. Let's mennä. No niin,
Hotel Rock International, New Delhin keskusta. No melkein keskusta jo. Kyllä tää Basaari. niin, basaari on tosi ihan vieressä. Kohta lähdetään sinne. Mä nyt näytän vähän tätä huonetta. Tää on triple deluxe huone. Eli näyttää kyllä siltä, että Mikko saa tuoda tänne yhden vieraan. Joo. Ihan jees. Mukava viileä. Ja sitten vessa. Ei tämä nyt niin kauhea ole. Quicklime. No kyllä se kohtaa, kun Delhi Bellyt saadaan. Yes.